Tervetuloa kanavalle. Ja mulla on tänään vieraana yllättäen Petteri Kallonen ja yllättäen puhutaan näyttelemisestä ja siihen liittyvistä asioista. Tervetuloa Petteri. Are you listening? Damn. Morjesta, morjesta, joo. No, puhutaan hetki näyttelemisestä. Sulla on ilmeisesti, mä oon ymmärtänyt, niin mä joudun johonkin piinapenkkiin nyt tällä hetkellä. Jollain lailla piinapenkki, joo. Katsotaan, minkälaisia kysymyksiä mä tästä saan aikaan sulle. Eli toisin sanoen, mä pistin tähän pieniä hahmotteluja. Sähän oot nyt 2,5 vuotta suunnilleen tehnyt erilaisia TV- ja näytelmäosallistumisia ja jotain mainoksia ja kaikkea tämmöistä näin, mikä on, onko sulla jotain mielikuvaa siitä, että mikä olisi se, ollut se paras näytelmä, TV-kokemus tai sen tapainen ja miksi? No mä lähden sivuuttaa tätä kysymystä silleen, että mä en sano, että mikä rooli on ollut kivointa. Mä vastaan ekaksi, että mikä on ollut niin kuin itselle kokemuksena ehkä niin kuin paras, niin mun on pakko sanoa, että ehkä se ensimmäinen elokuva, jossa sain nyt olla mukana, mikä tulee tässä kuussa ulos, eli Vares X, eli Vares 10, se on, niin kuin, se on jotenkin, mä koen vaan, että se on niin kuin mahtava tunne sanoa, että on niin kuin tällä lyhyellä tietyllä urallaan niin kuin päässyt jo suomalaisen elokuvan mukaan. Kun puhutaan Vares, niin se on kuitenkin aika iso nimi Suomessa, iso elokuva Suomessa. Niin vaikka oli lyhyt kohtaus, mutta silti Vares ehkä sinänsä, että oli kiva päästä tekemään noiden isojen nimien kanssa töitä. Esimerkiksi Tuukka Temonen sitä ohjasi, niin hänen kanssa siellä suunniteltiin, että mitäs kohtaus tehdään, niin se on sellaisia aika ikimuistoisia hetkiä mulla. Että ehkä sen takia, että en tiedä, onko sulla roolikysymystä seuraavaksi, No mutta mulla mä... oli, joo, mulla oli kysymyksenä tässä seuraavaksi, että mikä on sun lempirooli ollut, mutta saatko sä sanoa jo, nythän ensi ilta tulee ihan kohta, niin saatko sä sanoa, että mikä se sun rooli on? No en mä oikein vielä saa sanoa sitä, koska jos sä julkaisit sitä ennen, niin en oikein nyt ihan vielä saisi kyllä sanoa sitä, että mikä se on. Okei, ei se mitään, mutta siis eikös nämä... Mä voin sen verran pohjustaa, että se ei ole mitään pääroolia, että saataan niin kuin, ihan niin kuin sivuavustaja, mutta tämä on näkyvä ja tässä on kuitenkin replikointia itse myös Jussi Vareksen kanssa, että mitään muuta mä en oikein kauheasti vielä Ahaa, ehkä voi kuka sanoa. siinä on se Jussi Vares silloin? Mä Se on semmoinen kuin Leo Sjöman. Ahaa, okei. Joo, se on vaihtunut, Joo. sitten hahmo. Tai Kyllä. siis näyttelijä vaihtunut. Ensi viikolla mä sen näen, sen No niin, elokuvan. joo. Joo. Mä kysyn tähän jatkokysymyksen, kun ei suoraan lempiroolia tullut, niin mikä olisi sun haaverooli? Mitä sä haluaisit esittää? No mä kyllä aion sanoa myös tähän, että mikä on ollut mun lempirooli, koska mä vähän odotin sitä seuraavaksi. Mä miettisin sen jo, ja mä en ruvennut miettimään haaverooliin, koska sitä on aika mahdoton heti silleen sanoa. Mutta jos nyt lähdetään vaikka, että mitä rooleja tässä on tullut tehtyä, niin tässä on tullut erilaisia tehtyä. Mutta kyllä mä sanoin, että se on tullut teatterilavalta. Se on teatterilavalta, koska siellä on kuitenkin ollut ne, niin kuin, mihin on oikeasti joutunut paneutumaan kovin, koska sä teet sitä koko kesän tai sitten kevät-talven. Mutta kyllä mä sanon, että viime kesän rooli oli tosi hauska. Sitä oli tosi kiva lähteä rakentamaan yhdessä ohjaajan kanssa ja sitten kuitenkin sain itse tosi paljon vapaata kättä muodostaa siitä sen hahmon ja luoda sille sen mielikuvan, että millainen se on ja miten se ajattelee. Ja kaiken lisäksi pukeutuminen oli kaiken A ja O, ja se oli onnistunut todella, todella hyvin. Ja se oli se viime kesän Jukka Keskinen loma teatterinäytelmässä. Siinä kyllä, siitä mä tykkäsin tosi paljon. Se oli vähän semmoinen niin kuin humoristinen ja sit pilke silmäkulmassa, mutta samalla myös aika semmoinen herkkyys sieltä kuitenkin osittain näkyy. Sitä oli tosi kiva rakentaa. Mä tykkäsin Ja siitä tosi paljon. viime vuonna sulla oli samassa paikassa saman ohjaajan roolina, niin sulla oli tupla rooli, eli sä olit niin kuin semmoinen esittelijä Niin, kautta. edelliskesänä. Ei viime kesänä, vaan edelliskesänä. Niin,
viime kesänä, siis vuosi sitten, viime kesästä on tullut. Niin, vuosi sitten, mutta mä en nyt Niin, sanon, kun ollaan syksy, että, joo, vuosi mutta joo, sitten. joo, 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 vuosi se oli, sitten. Oli sulla, joo, sehän oli on. vuosi sitten, niin sä olitte upseeri Väpälä ja Ekua, mikä se oli. Jäpälä. Ja, niin, ja Joo, sitten sä Jäpälä olit, mikä se kertoja. juontaja nimi oli? No se oli vähän niin kuin kertoja, ei sillä ollut nimeä. Okei, joo, mutta sä pääsit yllättäen semmoiseenkin. Se alun perin sun ei pitänyt olla semmoisessa roolissa mun mielestä. Ei pitänyt, ei, mutta sehän oli se mun ensimmäinen kesä silloin siellä Matildassa ja Provinsin kanssa. Ja mutta siis kyllä toi viime, tai mä sanon, käytän sanaa nyt viime kesä, koska kesä on mennyt jo, mutta tämä edellinen prokkis, joka käytiin Matildassa, niin siinä lomanäytelmä ja Jukka Keskinen, niin se oli, jos sä löydät jostain kuvan rooliasusta, niin laita ihmistä, koska se näyttääkin jo niin hulvattomalta. Ja oli, se Saitko oli sä ihan itse välttämätön. niin kuin tätä roolihahmoa, niin kuin sitä niitä perukkia ja muita systeemejä tehdä, hakea? Meillä on puvustaja totta kai, oli, ja hän pääsääntöisesti päätti, että mitä siihen tulee, mutta mä sain kyllä kertoa tietyn mielipiteen, että esimerkiksi tukkaan, että mikä sopisi mun mielestä siihen. Siinä oli pari vaihtoehtoa. Mä sanoin ehdottomasti, että tämä, mikä nyt oli, ja sitten vielä otettiin ohjaajalta siunaus, ja sitten tietysti puvustajalta siunaus, mutta siinä osui vaan kaikki nappi, mutta kyllä mä sanon puvustukselle iso kiitos. Se oli tosi hyvin suunniteltu, ja monihan sitä sanoi myös niin kuin esimerkiksi Turun Sanomista, että oli vähän niin kuin semmoinen värikkeen hahmo, että erottus porukasta ainakin. Okei, Plus tulisongit, mitkä me jätin niin. itselleni kesäksi. Joo, sä oot sen verran nuori, Niin. että sehän et ole elänyt sitä aikaa, kun eikö ollut 80-lukua jotakin ja pitkä tukka ja niin edelleen, mutta sä jotenkin solahdit siihen muottiin kuitenkin sitten. Niin, ja siis mä pystyn itse, niin kuin mä sanoin äsken, myös vähän niin kuin tätä mun naamavärkkiä, vaikka se tukka ei kasva, mutta mä vedin parran tästä pois ja jätin pulisongit, mitkä siihen aikaan oli kova juttu, ja menin koko kesän täällä siviilissä Perniössä semmoisella luukilla ja teatterilavalla, se toimisi tosi hyvin kaiken, kaiken Kysyikö sun kavereista kukaan siis teatterin ulkopuolelta, että mikä ihme partalukki tämä nyt on? Ei, kyllä kavereista aika moni tiesi, mä olin kanssa kertonut niille, että varautukaa siihen, että tämä liittyy teatteriin ja tämän takia, mutta kyllä se kaupassa käänsi katseet, mutta kyllä tultiin myös kehumaan tosi paljon, että herran jumalat, vieläkö noit näkyy, että nyt on nostalginen, että vähän muistaa, että mulla on ollut joskus tollaista, tai mun isällä on ollut joskus tollaista, ketään ei tullut haukkumaan, että ei hitto, näitä tyhmältä, vaan päinvastoin. Tuliko ne kertomaan sulle sen näytelmän jälkeen vai sitten jossain kadulla tai kaupassa? Siis yleensä näytelmän jälkeen sattui törmäämään jossain ehkä illan vietossa silleen, että en ollut itse huomannut, että joku oli ollut katsomassa, niin aika moni tunnisti mut siitä, okei, okay, ei ollut tukkaa, mutta nämä tunnisti paljasti, mutta hei, sä olit muuten siinä. Joo, mulla on vähän niin kuin poikkein asiasta kolmanteen, mutta siihen samaan kuitenkin, niin mä sain paljon positiivisia kommentteja muistaakseni mun live-jutuissa ja sitten voi olla, että oli tuolla mun noissa videoissa, niin sielläkin oli kommentteja ja että sitten siellä kehotettiin, että lähde säkin katsomaan tyyliin, mutta mä en sitten vaan osunut semmoiseen saumaan. Hei, mä menen pikkusen eteenpäin tästä näin, jätetään toi vähäksi aikaa kesäteatteri sikseen. Miten paljon jännität ennen näytelmää ja miten valmistaudut kohtauksiin näytelmissä? Onko se luontevaa vai onko siellä sellainen hirveä aikauhia, miten tämä nyt menee ja miten noi suhtautuu? Ja onko se jännittäminen kovinta ennen sitä ensi-iltaa tai sitten ensi-iltaa ennen olevassa semmoisessa preliminääriesityksessä tai missä se jännitys on kovimmillaan? Siis kyllähän mä jännitän ihan sairaasti. Se on aina lavalle, kun menee, niin aina jännittää. Kyllä siihen tuttuu, jos sulla on 25 esitystä esimerkiksi kesässä, niin kyllä sä siihen vähän niin kuin totut ja turrut, mutta aina mua on jännittänyt. En mä ole ikinä sinne lavalle mennyt, etteikö mua on jännittänyt. Mutta tässä on se hauska se, että esimerkiksi ensi illassa mulla oli tuttuja katsomassa, ja sitten mä sanoinkin heille, että kyllä mua jännitti niin hitosti. Ja he sanoi sitä, että he kysyisivät aluksi, että miten sä teet sen noin niin kuin luontavasti ja se rauhallisuus semmoinen niin kuin näkyy sussa ja niin kuin tolle, että
eikö sua niinku jännitä yhtään? Mutta sitten mä oon sanonut, kun totuus on oikeasti se, että jännittää ihan törkeästi, että se on kiva, että se näyttää yleisöön siltä, että mua ei jännittäisi, mutta mua oikeasti jännittää tosi paljon aina. Mutta se on hyvä. Se on todella hyvä, koska mä olisin enemmän huolissani, jos mua ei jännittäisi, koska sit ei olisi välttämättä kaikki ok. Mutta niin kun tarkoitan, että se jännitys kuuluu siihen, ja joo, mua jännittää aina Joo, ja ympäri. sä oot varmaan kuullut sen, mitä noi ammattinäyttelijät, ne jotka on siis vuosia tehnyt tai vuosikymmeniä tehnyt, niin ne sanoo, että semmoinen jännittäminen kuuluu siihen asiaan. Se on sama homma varmaan kuin laulajalla, kun se menee sinne lavalla, niin se alkujännitys on kova, ja sitten kun sä oot esiintymässä siellä, niin sen jälkeen se on sitten ihan toinen Se juttu kokonaan. on totta, se on totta. Se ensimmäiset jutut, kun sä saat tehtyä ja kohtaus vaikka vaihtuu, niin sitten sulla tulee semmoinen, että ah, et kyllä tästä aina niinku selvitään, että ei tähän niinku kuole. Mutta se, niinku, että kyllä se aina jännittää. Ja totta kai riippuu, mikä kohtaus on. Joskus tulee semmoinen kohtaus, että mikä on niinku vaatinut ekstra paljon treeniä, ja sitten sä oot vähän ehkä semmoinen epävarma, että vitsi, meneekö sitä, ja kyllä tämä nyt menee, niin se totta kai tuo semmoisen vielä semmoisen ekstra jutun siihen. Mulla oli viime kesänäkin ainakin yksi sellainen kohtaus, mikä mä vaatisin aina itse, että mun pitää ladata itse, niin silleen, noni nyt. Mulla on semmoinen niin kuin lisäkysymys tietyllä tavalla, tai tästä mä just keksin. Oletko koskaan esiintynyt, laulanut pienellekään porukalle tai soittanut niin kuin tavalla tavalla esiintynyt, niin oletko sä koskaan tehnyt tämmöistä? Mulla on siihen jatkokysymys sitten. Olen mä laulanut niin kuin ihmisten edessä kyllä. Joo, onko se jännittänyt ja jännittäisikö se vieläkin? Kyllä se, siis totta kai se jännittäisi. Totta kai en mä koe, että mä oon mikään laulaja, mä en koe, että mä oon mitenkään erityisen niin kuin taitava laulamaan, niin totta kai siinä kohtaa, kun sä joudut tilanteeseen, että pitää laulaa, niin totta kai se samanlaista esiintymistä se on, kun sä olisit teatterilavalla. Okei. Itsensä ulos tuomista ja näin. Joo, mietitkö sä siinä, kun mä oon saanut vähän lauluopetusta, kun en ole ikin maailmassa laulanut aikaisemmin, niin mietitkö sä sitä, että mulla lauluopettaja sanoi, että nyt se meni aika hienosti. Nyt oli välillä oli puolin nuottia väärällä kohtaa, ja tuossa meni vähän sit sinne ja tänne ja noin. Niin mietitkö sä sitä, että se menee just eikä melkein nuotilleen? Mä piirrän tämmöisiä viivoja, niin kuin noissa karaoke-ohjelmissa on olemassa, niin mietitkö sä sitä? Mutta sullahan on absoluuttinen sävelkorva, että jos sä kuulet jonkun, niin sä tiedät, mikä toi sävel on, vaikka sä et ilmeisesti nuotteja käytäkään. Nuotteja en osaa lukea, ainut mitä mä oon niin kuin sävelkorva ollut, mutta siis niin kuin, en mä koe, että mä osaisin välttämättä noin tarkasti vastata, koska en mä niin paljon laula. Okei, jos sä kuulet jonkun nuotin, niin tiedätkö sä, mikä nuotti se on? En välttämättä, mä tarkoitan ehkä sille kitaran soittoa, niin kuulokorvalla niin kuin mennään. Joo, sun äitihän on laulaja. No, hän osaisi vastata paremmin tuohon kysymykseen Joo. kuin minä. Hei, sitten vielä yksi kysymys mulla olisi tässä näin. Millaisia uusia tuttavuuksia on tullut kuvausten tai näytelmien mukana, ja onko sinulla jotain erityistä niistä sanottavaa? Ja sitten hei, palataan sen verran vielä sitten, että käy sieltä kautta niin kuin salattujen eläimien ja sitten rantapaarin kautta niihin asioihin. Sitä kulmaa vähän hain. No siis joo, siis tässä on hauskaa, että ennen kuin mä menin salattuihin eläimiin tekemään sen huikean yhden kohtauksen, niin mä sitä ennen tiesin kuitenkin sieltä sitä jengiä, koska mä olin kaikkia niistä melkein haastatellut mun podcastista. Niin se olisi tullut niin kuin sitä ennen, niitä ihmisiä oli tullut jo tutuksi, mutta ne pidetään edelleenkin välillä yhteyttä. Että kyllä mä välillä laitan jollekin niistä Instagramista viesti ihan niin kuin vaikka arja asioita, että hei miten on mennyt, tai että hei tämmöinen brokkiski on tulossa mulle ja tällä tinä. Että joidenkin kanssa pidetään vielä yhteyttä. Sama rantapaarihomma, siellä on muutamia ihmisiä, kenen kanssa välillä vaihdetaan kuulumisia, viestitellään. Mutta siis pääkaikkeudessa on se, että ennen kuin mä menin siihen salkkarit ja kuvaukseen, niin mä olin aika monta niitä jo haastatellut, että ne ei niin vieraita kasvoista loppupeleissä enää ollut mulle, vaikka me tunnettu, mutta niin. Okei, joo. Tämä on ihan mielenkiintoista. Mulle ei Et oikeastaan sit, tässä sit, vai... Sit taas, sit taas, sit Niin. taas, sit taas niin kun pitää mennä teatteriin, niin totta kai siellä te teette todella pitkään duunia yhdessä. Te teette niin kun
melkein voi sanoa, että melkein puoli vuotta jonkun prokkiksen perään teette, niin kuin, teette duunia, niin totta kai siinä väkisinkin tulee ihminen tutuksi. Joo, Ja ihmiset tutustuitko sä muuten tähän, mikä sen tangolaulajan nimi oli? Eikö se ollut nyt tässä kesäteatterijutussa myöskin? niin, Esa Nummela, joo. Joo, joo, joo. Mä olisin ohjaajana muuttanut hänen rooliaan ratkaisevasti silloin siinä isäosaa Epsaniassa näytelmässä, mutta se on mun mielipiteeni ja mä olisin muitakin muuttanut sieltä paljonkin. Mutta mä olisin ehdottomasti nähnyt hänet laulavassa. Nyt en tiedä, lauloko hän kesällä yhtään. Hän ei laulanut yhtään silloin vuosi sitten, kun se oli se Epsania-juttu tuolla teatterissa. Mutta ehdottomasti olisi pitänyt laulaa. Mä en tajua, miksei ohjaaja ottanut häntä siihen, mutta lauloko hän tuolla kesän teatterissa, menneen kesän? Siis ei mitenkään niin kuin silleen tarkoituksella, että siellä ehkä saattoi olla muutamia semmoisia kohtia, missä vähän niin kuin väläytteli, mutta joo, se ohjaajat tekee mitä tekee ja musikaalijutut on vissi sitten erikseen, että me vaan näytellään ja me tehdään sitä mitä käsketään. Totta kai joo, mutta mä katson tätä ulkopuolelta ja korkealta ja mä väitän nyt, mä teen rajun väittämisen, mä näen sen eri tavalla kuin ohjaaja yleensä. Mä en nyt kritisoi sitä, että miten ne on tehnyt sen, vaan se, että mä esittäisin. Mä kysyin muun muassa tähän Etsanja-juttuun ennen sitä ensi-iltaa, niin mä kysyin, että voisiko siihen voinko mä kommentoida Joonakselle sitä, että miten se ohjaa sitä, niin Seppo sanoi, että ei, et voi, se on nyt valmis siihen. Ja mulla olisi ollut siihen, siis mihin mä viittaan tällä, on se, että miten Linnateatterissa asia tehdään. Ja väitän, että Linnateatteri tekee tämän asian huomattavasti paljon paremmin. Sori vaan Joonas, sori vaan Seppo, mutta näin on asia. Mä oon käynyt Linnateatterissa vain yhden kerran katsomassa yhden esityksen ja siinä oli laulut sovitettu aivan mahtavasti ja siellä oli ihan aitoja oikeita laulajia. En tangolaulajia varmaan, mutta muuten laulajia. Niin kuin sanoin, mä nostan käteni tässä kohtaa pystyyn ja sanon, että minä teen mitä minun käsketään. Jos minut sanotaan, että mun pitää laulaa, vaikka en osaa laulaa, niin minä laulan. Jos mun pitää tanssia, enkä osaa tanssia, niin minä tanssin. Jos mun pitää näytellä, joskus sitäkin mietin, että osaanko tehdä sitä, mutta minä teen sitä, mitä minun pitää tehdä. Mutta siis niin kuin katsojan palaute ja Jos ohjaaja sanoo sulle, että tässä näytelmässä sun täytyy kolme kertaa, kerran tehdä käsillä seisonta ja sitten pari kertaa tehdä kärrynpyörät, niin tekisitkö? no mä toivon, että siinä kohtaa mulle annetaan puoli vuotta aikaa treenata. Mutta sun Kyllä, tanssi. mä, kyllä, Sun... kyllä, kyllä, kyllä minä sen opettelen. Ei se Kyllä, siitä juu. ole, mutta Sun ta... antakaa enemmän kuin viikko aikaa. Joo, siis joo, taekwondo-taustan kautta ja opiskelun kautta, niin sä varmasti osaisit sen. Ja jos näin tulisi, niin mä voisin tulla opettamaan sitten, että miten se menisi sillä jouhevasti kaiken kaikkiaan myöskin. Tämmöistä. Mutta siis Joo. sen verran mä sanoin, että mulla on aina se, että totta kai katsoja totta kai saa kertoa aina palautteen, sehän on ihan ilmiselvä asia. Mutta mä itse en ikinä, mä koen, että jos kyse ei ole jostain pienestä jutusta mun rooli, että mä kysyn, että voisitko tehdä se mieluummin noin, niin totta kai mä haluan ottaa sen silloin esiin, ja jos mä joku askarruttaa, mutta muuten mä annan ohjaajalle täyden valtuuden. Hän tietää, mitä hän tekee, ja mä kunnioitan sitä, ja yritän tehdä hänen toiveistaansa niin sanotusti totta, miten hän haluaa, että se homma menee. Totta kai näyttelijä saa varmasti tuoda siihen sitä omaa juttua, ja varmasti pitääkin tuoda omaa juttua, ja sille, että se näyttää, teet siitä omanlaisensa, mutta silleen, että miten ohjaaja on sen myös ajatellut. Ja niin. Joo, totta, totta. Sehän on se kokonaisuus, mikä siinä ratkaisee ja ohjaaja on miettinyt sen valmiiksi ja varmaan. Minusta tuntuu, että silloin vuosi sitten kesällä Matildassa, niin se muuttui siinä matkan varrella aika paljon ja sieltä tuli jotakin osia jäi pois, muun muassa se joku
lappujen jakaminen, niin se jotenkin jäi pois sieltä. Mä odotin sitä siinä varsinaisessa näytelmäkohdassa, niin mä odotin, että nyt se tulee se, että Petteri rupeaa jakamaan näitä No, lappuja tonne. tähän on näin, niin kuin miten lyhyessä ajassa sitäkin ollut, että vaikka ollaan suunniteltu jonkun asian menevän noin, kun on ollut ekat pari treenit, niin sitä voidaankin rupea miettimään, että olisiko se sittenkin parempi, tai olisiko se sittenkin järkevämpi, olisiko se sittenkin helpompi tai jotain muut vastaavaa. Että eihän se ikinä aina mene yksi yhteen, Joo, annetaanko vaikka teille koskaan vapauksia siihen, että hei, mä keksin tämmöisen jutun, että voiko tämmöistä pikkusen käyttää, tai saatteko te vähän niin kuin improvisoida siellä yhtään niin kuin mukana? no, uskallan sanoa, että totta kai jonkun verran ihmiset aina lisää omia juttuja kanssa sinne, mutta ei silleen, että se häiritsisi näytelmää tai että se häiritsisi sitä kohtausta tai vastanäyttelijää. Mutta totta kai niin kuin ihmiset vähän varmasti tuo sitä uutta juttua myös siihen, mutta se on mun mielestä mun ajatus nyrkkisääntö, kunhan se ei häiritse sitä näytelmää, sitä kohtausta tai sitä vastanäyttelijää, jossa sen jonkun kanssa näyttelee. Okei, No vielä. se ei riko, kunhan se ei riko mitään, Joo, niin joo, sanotusti. joo. Tämä on mun mielestä, mä en ohjaaja, mutta niin mä Joo. näkisin sen vaan täällä. Vielä yksi viimeinen kysymys, niin tuleeko koskaan semmoista tilannetta, tämä on tämmöinen viimeinen X-kysymys, että tuleeko semmoista tilannetta, että rupeaa naurattamaan kauheasti sen toisen tekeminen, vaikka sä oot just kuinka kauan sitä harjoitellut näitä juttuja, se on niin hauska homma, että itse rupeaa niin kuin ylinaurattamaan niin sanotusti, niin että se karkaa käsistä, niin onko tämmöistä niin kuin sen tapasta koskaan esiintynyt ja joudutaan ottamaan ne sen uudelleen ennen kuin sitten esitetään? Siis kyllä, no siis joo, siis totta kai niin kuin välillä on niin kuin pokas oikeasti pitämistä ja onhan sitäkin käynyt, että esityksessä on vähän niin kuin tiedät, sä ollut silleen, että niin kuin oikeasti rupeaa naurattaa. Siinä voi olla monta syytä, joko se, että siinä on joku kaveri lisännyt vähän jotain uutta tai semmoista niin kuin omaa, tai sitten joku asia ei ole mennyt sille, miten sen olisi pitänyt mennä. Tai sitten, tiedätkö, jos me vedetään vaikka 25 näytöstä kesällä joskus semmoinen niin sanottu, niin kuin, mitä se nyt sanoisi, niin kuin urheiluväsymys voi iskeä siinä, että siinä ollaan tehty niin paljon duunia, niin sitten voi ihan vain jopa sen väsymyksen takia vähän rupeaa välillä naurattaa. Mutta siis ei pääsääntöisesti, mutta onhan näitä sattunut kyllä viime kesänäkin muutaman kerran, oli vähän pidättelemistä, mutta hei, ei se niin vakavaa, täytyy muistaa, että siellä ollaan myös pitämässä hauskaa, mutta se, että kyllä näitä sattuu. Kyllä näitä sattuu aivan varmasti niin kuin isoimmissakin jutuissa, mutta siihen vaan pitää sitten, niin kuin, ei saa jäädä siihen tuleen makaamaan sitten. No, Kyllä tämä joo. on myös tutkimus. John valittelee tuossa, että tämä kohta katkaisee meidän No. yhteyden, koska on liian pitkällä, kun meillä ei ole mitään pro-versiota, niin ihan loppukaneettina vielä. Viime kesä ilmeisesti, tai mennyt kesä meni sitten säiden puolesta huomattavasti paremmin kuin se edellinen, eikö näin ollut? Ehdottomasti, ehdottomasti. Nyt pysyttiin kyllä aika lailla kuivina jo. Joo, joo, kyllä. Siellä oli sateisia jatkoja. Hei, kiitoksia kaikille, kun olette tänne asti katsonut. Pistäkää ihmeessä kommenttia. Tai hei, sellainen kommentointi olisi aika jännää, että missä roolissa haluaisit nähdä Petterin jossain vaiheessa, vaikka seuraavan 5 vuoden aikana. Eikö tämä voisi olla aika kiva? Tämä voisi olla aika kiva. Tämä voisi olla aika kiva. Tietystikin sitä itsekin toivoa, että pääsis. Siis komedia on hauska tehdä. Siitä mä tykkään. Se on oikeastaan, se ei ole helppoa. Se ei todellakaan ole helppoa, se komedia tekeminen. Mutta niin kuin toimintakin olisi joskus ihan jees. Mikä olisi? Okei, nyt mä en kuullut. Niin toiminta, Toiminta. toiminnallinen Aa, olisi oi, mun oi, aika jees. joo, toihan on, eikö ne ole toi Varesossa ne rikossarjasysteemi, niin olisiko sinusta kiva päästä esimerkiksi komisario Hautalehto-juttuihin Porvoon kuvauksiin? Joo, ja olen muuten joskus käynyt jopa koekuvauksissa Hautalehtosarjaan, mutta valitettavasti silloin ei ovi avautunut sinne, mutta olen päässyt kyllä koekuvauksiin joskus aikoinaan. No niin, Siitä on joo, aikaa. ja eikä tiedä, vaikka jossain vaiheessa joku jo vaikka osuisi tänne katsomaan, joka castingia hoitaa, niin tulisi katsomaan ja pestaisi sut johonkin seuraavaan Hautalehto
filmauksen. Mä oon kuunnellut äänikirjoina muistaakseni kaikki Hautalehdot, niitä lukuun ottamatta, jotka mä oon elokuvina nähnyt, niin kaikki muut mä katoin tai kuuntelin läpi äänikirjoja, joka on älyttömän kiva homma. Esimerkiksi Turku tai toi Salo-Paimio väliä, kun mä kuljen, niin se on paljon mukavampaa kuunnella sitä äänikirjaa, kun kuunnella radiosta jotakin juttua. Näinhän se on, näinhän se on. Joo, kiitoksia paljon. Pistäkää kanavaa tilaukseen, laittakaa peukkua ja kommentteja. Palataan asioihin. Kiitos ja moi. Morjes.